tuottaja kysyy taas, että on ollut taas hiljaisempaa, niin sitten tuli semmoinen kauhea paine päälle, että pitää tehdä uusia biisejä. Niin kävin tuossa kävelemässä mehteessä semmoisen kierroksen. Se oli joskus 89 kesällä äitin kanssa. Kerättiin sieniä samalla. Ja sitten sanoin, että tuolla se on. Ja mä kysyin, että mikä siellä? Niin se, tuolla se pöllö, tuolla se pöllö, tuolla se pöllö. Lentää saa, anneta niitten olla vaan. Siellä se pöllö lentää saa, miksi me ei anneta olla vaan. Anneta pöllöjen lennellä vaan, miksi me ei anneta olla vaan. Äitin kanssa oltiin vaan. Ja se on sama asia kuin tuolla se istuu, tolpan päällä, tuolla se istuu. Aivan jäällä, mutta äitin kautta kuitenkin mentiin metsälle. Ja tuliko metsästä kärpäsiä mukana, ne oli hirvikärpäsiä. Ja niitä tuli kopsuteltua irti omasta päänahasta vielä tänä päivänä. Oh yeah.